Mulla on tässä jälleen video, jonka sanomasta mä en ole ihan varma, minkälainen tämä tulee olemaan. Mutta ainakin tuosta koronarokotuksesta mä puhun vähän sen, mutta ehkä myös muista taisteluista. Katsotaan, saanko mä tämän videon ilman häiriöitä tehtyä. Usein tulee puheluita näiden videoiden aikana. Anteeksi, jos sylpeytäni, aamen. Puheluita, joita on odotettu monta päivää tai jopa viikkoja. Niin sitten kun tekee tällaisen videon, niin sitten tulee se soitto. Sitten siihen pitää keskeytyä. Mulla ei ole tähän tällä kertaa mitään kirjoitettua valmiiksi, Facebookissa valmiiksi kirjoitettua runkoa, vaan mä yritän sanoa tämän tähän vapaalla puheella. Usein näistä tulee paljon parempia. Joskus kirjoitettu, kun mä luen Facebookista omia kirjoituksia, niin kun mä oon kuunnellut niitä, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että ne on vähän raskaita kuunnella, kun mä luen sellaista tekstiä. Mutta vapaa puhe on paljon helpompaa tai mukavampaa kuunnella. Niin, koronarokotuksesta. Mä myöhemmin sitten perustelen, miksi se ilmestyskirjan 18.23 kohta, jossa jotkut väittää, että se olisi koronarokotus, niin miksi se ei ole se. Mutta ensin mä kerron, että mä oon ottanut 2 rokotusta 2021. Otin toisen ja kolmatta en enää ota, jos se ei tule pakolliseksi. Miksi minä otin ne rokotukset? Vaimo oli Piritta ottanut 1 ja meidän teini on ottanut 1 ja pienimmät lapset ei yhtään ja yhtäkään ylimääräistä rokotusta me emme ota. Mutta me otimme vaimoni kanssa, annoimme siis teinin itse päättää, ottaako hän vai ei. Ja vaimoni kanssa otettiin sen takia rokotus, koska näytti siltä, että se on tulossa pakolliseksi. Me myönnämme sen tosiasian, että me emme tiedä, onko se myrkkyä vai ei. Ja me myönnämme sen tosiasian, että Jumala ei sitä kerro omassa sanassaan. No tähän nyt nähtävästi sitten pitää ottaa se ilmestyskirjan kohta jo nyt. Tähän he siis vetoavat. Ilmestyskirja 18.23, jotka sanoo, että se on myrkkyä. Ei loista sinussa enää lampun valo, ei kuulla sinussa enää huutoa yljälle eikä huutoa morsiammelle. Sillä sinun kauppiaasi olivat maan mahtavia ja sinun velhoutesi villitsi kaikki kansat. Tässä alkuperäisten kirjoitusten mukaan on sana, mä en ehkä osaa lausua sitä, mutta jokainen tietää, josta mä, joka on kuullut ne perustelut, niin on sana farmakeia, joka tarkoittaa siis velhoutta, noituutta, parantavaa lääkettä ja tappavaa myrkkyä. Tässä ei siis puhuta koronarokotteesta. Ja koska Jumala, Jeesus ei sanassaan mainitse koronarokotetta kertaakaan, niin meille ei ole annettu lupaa järkeillä, että tämä olisi koronarokote. Jumala kertoo sitten jossain muualla, mistä hän puhuu. Mikä on tämä rokote, josta hän puhuu tässä, joka on velhoutta, noituutta, sekä parantava että tappava lääke. Ja koska ainoa asia, jonka Jumala kieltää sanassaan, joka annetaan meille rokotteena, on pedon merkki.
se pistetään ihmiseen sisälle. Se siis täytyy tulla rokotteen. Se pistetään joko oikeaan käteen tai otsaan. Ja tämä nykyisellä teknologialla, tämä liitetään DNA:han. Se on jollain tavalla yhteydessä DNA:han. Ja tällä nykyisellä teknologialla tämä siru, vai mikä se sitten ikinä onkaan, se lopullinen muoto, tulee olemaan niin vahva, että se parantaa kaikki taudit. Ihmiset on lopen kyllästyneitä siihen, että jatkuvia rokotteita otetaan. Se on yhteydessä DNA:han ja sillä pystytään muokkaamaan DNA:ta niin, että ne taudit, jotka meihin iskee, niin ei meihin vaikuta. Sen ottaa kaikki, paitsi he, jotka ovat jo temmattu, ja sen siitä kieltäytyvät he, jotka tekevät sen valinnan, että minä mieluummin kuolen, kun otan pedon merkin, koska se kielletään Jumalan sanassa. Tempaus on siis jo mennyt. Voi voi, tästä tulee nyt ihan erilainen kuin mun piti tehdä. Ja milloin tempaus tapahtuu? Toinen tessalonilaiskirje. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseen hänen tykönsä, niin pyydämme teitä, veljet, ette te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne pelästyttää ikään kuin Herran päivä olisi jo käsissä. Tässä Paavali siis sanoo, että heidän apostolien ja Paavalin nimissä on kirjoiteltu kirjeitä. Ja koska niissä kirjeissä sanotaan, puhutaan kaikkea muuta kuin Jumalan sanaa. Paavalin ja apostolien tehtävä oli opettaa tätä. Ja kun näissä kirjeissä opetetaan heidän nimissään jotain muuta kuin tätä, niin onhan jo luopumus tosi lähellä, jos apostolit ja Paavalikin on alkanut opettamaan jotain muuta kuin Jumalan sanaa. Pistää sinne omia oppeja. Tai kieltää Jumalan oppeja. Silloin luopumus on jo tosi lähellä, kun he olisivat jo luopuneet tästä. Eli tässä kerrotaan, että luopumus, ettekä anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne pelästyttää ikään kuin Herran päivä olisi jo käsillä. Kyllähän Herran päivä täytyy olla jo käsillä, jos apostolitkin ovat alkaneet opettamaan omiaan. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Mikä on laittomuus? Laittomuus on sitä, että tänne maailmaan tehdään Jumalan lakien vastaisia sääntöjä, joita kaikkien pitää totella. Eli pedon merkki tuodaan pakolliseksi. Ja silloin, kun laittomuus väistyy ja meidät pakotetaan tottelemaan maailman lakeja, jotka ovat Jumalan lakeja vastaan, eli Jumalan sanaa vastaan, Jumalan käskyjä vastaan,
niin me emme pysty siihen, me emme saa tehdä niin. Meidän pitää erottua siinä vaiheessa maailmasta, niin kuin koko meidän vaelluksemmekin pitää erottua maailmasta. Meidän pitää tämä ilmoitus vain erottaa meidät maailmasta. Tämä on se sanomat ja ohjenuora ja punainen lanka, jonka mukaan me vaellamme. Ja vain tämä erottaa siis meidät maailmasta. Vaeltakoon maailma valheessa, me vaellamme totuudessa ja pyhitymme siinä, eli Jumalan sanassa. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus tapahtuu. Luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Eli Herran päivä olisi käsissä ja ensin tulee luopumus. Kukaan ei luovu mistään, jos ei ole ensin omistanut jotain. Eli laittomuuden ihminen ja kadotuksen lapsi, joka on antikristus, ilmestyy tänne meidän ollessamme täällä. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi ja jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille. Nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Kyse on siis vähän niin kuin ihmisen riivaustilasta, mutta tällä kertaa maailma on riivattu. Maailmaan tuodaan lakeja, jotka alkavat olemaan tätä vastaan. Seurakuntiin on nyt jo tullut Pride-oppi, jonka mukaan seurakunnassa saa olla homoja ja homoilla. Jumalan sanan mukaan maailman ihmiset saavat niin tehdä, mutta siitä on seurauksensa. Mutta seurakunnissa meidän tulisi myöntää tämä totuudeksemme ja pyrkiä koko sydämestämme vaeltamaan tämän mukaan. Myöntäen synti synniksi niin kuin se täällä Jumalan totuudessa ilmoitetaan. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Silloin poistuu tämä. Tähän ei saa enää turvata. Eli tämä on olemassa, mutta me emme saa tehdä tämän mukaisia tekoja, koska maailman laki kieltää ne. Meistä tulee rikollisia. Jumalan sanassa sanotaan, että tulee päivä, kun ei kukaan voi enää töitä tehdä. Totuus on kuitenkin se, että täytyyhän olla armeijat, poliisi, hallitus, joku, joka pitää maailmassa kuria ja järjestystä. Ja ne saa palkkansa. Silloin se ilmoitus, että kukaan ei voi työtä tehdä, on tarkoittaa meitä uskovia. Me emme voi enää töitä tehdä. Meiltä otetaan se mahdollisuus kokonaan pois. Koska maailma on riivaustilassa. Maailma on riivaustilassa, koska saatana on tullut tänne ihmiseksi. Samalla tavalla kuin ihminen riivataan, niin henki, paha henki, ottaa ihmisestä yliotteen. Vähän kerrallaan. Ihminen alkaa tekemään asioita, joita hän ei tahdo. Eli se henki määrää. Henki määrää siellä. Ja nyt kun saatana tulee ihmiseksi, eli antikristukseksi, niin antikristus ei voi tulla tänne, jos hänellä ei ole myös valtaa täällä. Eli saatanalla ei ole valtaa. Silloin se on tämä ilmoitus, joka poistuu, joka pidättää. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä. Valheen kaikella voimalla. Paavali opettaa, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeellä. Eli kaikella evankeliumin ja Jumalan sanan vastaisella voimalla,
joka on valhetta. Jeesus rukoilee isänsä Johanneksen evankeliumissa 17.17 näin. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Sana ruumiillistui Kristuksessa. Alussa, Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa sanotaan, alussa oli sana ja sana oli Jumala ja sana oli Jumalan tykönä. Ja kaikki on saanut alkunsa hänen kauttaan. Ja sana tuli lihaksi. Sana tuli lihaksi Kristuksessa, koska Jeesus ei poistunut koskaan tästä. Ja koska me seuraamme häntä, me pyrimme koko sydämestämme seuraamaan häntä niin kuin hän vaelsi. Myöntäen aina kun poistumme täältä, eli myöntäen synnin synniksi, niin kuin Jumalan sana sen meille ilmoittaa. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla, eli tätä vastaan. Tämä täytyy tehdä laittomaksi. Tämän mukaisia tekoja ei enää saa tehdä, sillä niistä on tullut rikos. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksen valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeellä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksellä niille, jotka joutuvat kadotukseen, sen tähden etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Hylkäsivät siis tämän. Sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Että kaikki tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Mutta me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne, veljet, te Herran rakastetut, sen tähden, että Jumala alusta alkaen valitsi teidät pelastukseen hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Tässä siis sanotaan, hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Me siis uskomme tähän ja vaellamme siksi tämän mukaan, pyhittäen itsemme totuudessa, joka on Jumalan sana. Poistuessamme tästä pesemme jalkamme ja palaamme tänne, myöntäen synnin synniksi, niin kuin tämä totuus sen meille ilmoittaa. Siihen hän on myös kutsunut teidät meidän evankeliumme kautta omistamaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden. Niin seisokaa siis veljet lujina ja pitäkää kiinni niistä opetuksista, joita olette oppineet joko meidän puheestamme tai kirjeistämme. Ja meidän Herramme Jeesus Kristus itse ja Jumala meidän isämme, joka on rakastanut teitä ja armossa antanut meille iankaikkisen lohdutuksen ja hyvän toivon, lohduttakoon teidän sydämienne ja vahvistakoon teitä kaikessa hyvässä työssä ja puheessa. Hyvässä työssä ja puheessa. Puhumme vain tätä ilmoitusta ja teemme tekoja tämän mukaan. No ainoastaan hyviä tekoja. Kaikkein pyhin ja kaikkein hyvin teko on se, että tahdomme omasta tahdostamme luopua kaikista pahoista teoista. Me saamme armon, kun me tahdomme kaikista synneistämme eroon. Ja myönnämme sen synniksi, niin kuin se täällä ilmoitetaan. Meistä kukaan ei tunne jokaista syntiä, joten kukaan ei tule pääsemään myöskään taivaaseen täysin synnittömänä. Meissä roikkuu vanhoja syntejä vanhasta elämästä, mutta meidän tehtävämme on tahtoa niistä kaikista eroon ja pyrkiä rukoilla siihen Jeesusta apuun. Meidän tehtävämme on myös seistä vahvoina tässä Kristuskalliolla, joka on Jumalan sana, ja pitää vaelluksemme puhtaana. Joka luulee seisovansa varkoon, ettei lankea. Kyse on siis synnistä. Eli kun me vaellamme tässä ja seisomme tässä, meidän pitää varota, että me emme lankea uusiin synteihin. Ja jos lankeammekin, me myönnämme sen ja pyydämme anteeksi. Ja jos olemme lähimmäistämme vastaan rikkoneet, pyydämme myös lähimmäiseltämme anteeksi. Myöntäen, että olen tehnyt Jumalan tahtoa vastaan, sinua, Jumalan tahdon vastaisesti, sinua vastaan, rakas veljeni tai sisareni. Ja siksi, ja vielä pyydämme myös Jeesukselta anteeksi. Näin me rakastamme ensimmäisenä Kristusta, hänen käskyillään, Jeesus sanoo, ja näiden käskyjen mukaan myös itseämme ja läheisiämme. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa näin, joka rakastaa minua, pitää minun käskyni, ja joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Löydänköhän mä nytten tähän sitten se, koska se tulee se tempaus. Se mun piti tähän ensimmäisenä pistää, mutta enhän mä sitä sitten tähän saanut.
Katsotaan, jos mä löydän se. No oli se toi sama, äsken mä tota kattelin, mutta en vaan jostain syystä nähnyt. No, ensimmäinen Tessalonilaiskirja 4, 13 eteenpäin. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä, kuinka pois nukkuneiden on, ettette murehtisi niin kuin muut, joilla ei ole toivoa. Sillä kun, jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä me sanomme teille Herran sanana eli totuutena, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen. Hyvin tärkeä kohta. Emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat pois nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, yli enkelin äänen, Jumalan pasuunan kuuluessa ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Lohduttakaa toisianne näillä sanoilla, että me nousemme Herraa vastaan. Jeesus on ne siis noussut valtaistuimeltaan. Ja tämä on siis totuus, Herran sanana. Me sen sanomme teille Herran sanana, eli totuutena. Olemme siis nousseet, Herra on noussut valtaistuimeltaan ja sanonut, että nyt saa riittää. Minä lähden tuomitsemaan maailman. Ja lähtenyt tulemaan ja me nousemme häntä vastaan yläilmoihin. Lohduttakaa toisianne siis näillä sanoilla. Me siis olemme täällä vielä. Ja sitten tähän pitää vielä yksi kohta pistää. Kiitos Jeesus, että autat, että mä löytäisin sen. Aamen. Matteus 24. Tässä. Tässä ensin kerrotaan. No joo, 24.3. Ja kun hän istui Öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Katsokaa, että pysytte tässä totuudessa. Te eksytte, jos ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Ja Jumalan voima on evankeliumi, eli Jumalan sana. Sillä monta tulee minun nimissäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Ja puhuvat siis Jeesuksen nimissä kaikenlaisia omia oppejaan, riivaajien oppeja. Ja me ainoastaan tällä ilmoituksella tunnistamme valheen hengen sanoman valheeksi, koska vaellamme totuuden hengessä, totuuden hengen sanoman mukaan, totuudessa. Ja te saatte kuulla sotien melskeitä ja sanomia sodista, katsokaa, ettette peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei vielä ole loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan ja nälän hätää ja maan järjestyksiä tulee monin paikoin. Me olemme siis täällä vielä. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Kristus tekee siis jotain uutta. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattavaksi minun nimeni tähden. Koska me teemme tämän ilmoituksen mukaan. Minun nimeni tähden. Alussa oli sana ja sana oli Jumala ja sana oli Jumalan tykönä ja kaikki on saanut alkunsa hänen kauttaan. Kyse on Kristuksesta. Ja silloin monet lankeavat pois ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Monet lankeavat pois. Mistään ei langeta pois, jos ei ensin olla omistettu tätä.
Ja monta väärää profeettaa nousee ja eksyttävät monta. Sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Emme saa siis enää vaeltaa tässä ja niin hirveän moni antaa periksi. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja tämän valtakunnan evankeliumi pitää saarnattaman kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille. Ja sitten tulee loppu. Vasta sitten tulee loppu. Täällä siis saarnataan edelleen evankeliumia. Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta, seisovan pyhässä paikassa, joka tämä lukee, tarkatkoon. Tarkatkoon omaa vaellustaan. Ja nyt te. Oli aluksi kyse siitä, miksi me otimme koronarokotteen. Ja kun ihminen lankesi ensinnäkin saatana sanoo Jeesukselle, joka sanoo saatanalle, että Jeesus turvaa kirjoituksiin. Voi voi, tästä tulee ihan erilainen kuin tästä piti tulla. Jeesus antaa tässä meille esimerkin, kuinka me vastustamme saatanaa, mutta myös erotumme maailmasta. Matteuksen evankeliumi 4.1. Jeesus on siis paastunut 40 vuorokautta. Sitten henki vei Jeesuksen ylös erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Kuka vei Jeesuksen ylös perkeleen kiusattavaksi? Pyhä henki. Jeesus sanoo Pietarille, ennen kuin Pietari kielsi hänet, että saatana on saanut seuloa teitä kuin nisuja. Juudas sitten kavalsi ja Pietari kielsi, mutta Pietari teki parannuksen. Ja kun Jeesus oli paastanut 40 päivää ja 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Ja siis tämä on morsiammen osa. Meidät koetellaan. Kun usko puhdistetaan, niin siitä puhdistetaan kaikki kuona samalla tavalla kuin kullasta puhdistetaan epäpuhtaudet. Ja kaikki kuona ja saasta ja lyijy on kaikkea, joka on tätä vastaan. Se siis puhdistetaan morsiammesta ja hänellä on puhtaan valkoinen puku. Ei tahran tahraa, sillä se morsian tahtoo, jokainen joka kuuluu morsiammeen, tahtoo kaikista synneistään eroon. Silloin kiusaaja tuli hänen luoksensa ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käsken näiden kivien muuttua leiviksi. Saatana siis yrittää saada Jeesusta todistamaan hänelle, että hän on Jumalan poika. Mutta mitä sanoi Jeesus? Mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja tässä Jumalan poika Jeesus Kristus myöntää saatanalle, että hän on pelkkä ihminen, vaikka onkin Jumala. Ja siksi hän vaeltaa kirjoitusten mukaan, jotta ei kuuntelisi saatanaa. Ja antaa meille näin ohjeet, kuinka saatanaa vastustetaan. Kirjoitusten mukaan vaeltaen. Ja sanoo, että me elämme, me emme ainoastaan tarvitse fyysiselle tomumajalle ravintoa, vaan myös meidän henkeä pitää ravita, jotta pääsisimme taivaasta. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Me siis elämme tästä ja elämme siinä. Tämä on elinehto, että me vaellamme tässä. Silloin perkele otti hänet kanssaan pyhään kaupunkiin ja asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on, saatana siis turvaa kirjoituksiin, eksyttääkseen meitä. Ja jos me emme tunne kirjoituksia, me kuuntelemme häntä. Ja siksi meidän pitää muistaa, että kirjoituksessa kielletään synti myös uskovilta.
Jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on, hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta, ja he kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Tämä Herran kiusaaminen on vähän niin kuin tämä on sanonut monessa opetuksessa, mutta sanon sen taas, kun se on niin hyvä vertaus, että me ollaan kevätjäillä, jotka me tiedetään heikoiksi. Ja meidän pitäisi päästä jäitten yli toiselle rannalle, koska on kiire. Ja me sanotaan itsellemme, että kyllä mä voin noin ton jäitten yli tosta pinkasta helposti, koska Jeesus puolustaa mua. Me tiedämme, että ne voi pettää. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Me unohdamme siis totuuden, että nuo jäät ovat heikkoja. Ja Jeesus sanoi tässä, että minä en sinulle ryhdy todistamaan yhtään mitään. Minun vaellus sen sinulle tulee todistamaan, sillä sana ruumiillistuu minussa. Ja siksi kaikki, jotka minua seuraavat, tahtovat myös seurata sanojeni mukaan. Jumalan sanassa. Taas perkele otti hänet kanssansa sangen korkealle vuorelle ja näytti hänelle kaikki maan valtakunnat ja niiden loiston. Ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettu on, Herraa sinun Jumalaasi sinun pitää kumartaman ja häntä ainoana palvelemaan. Silloin perkele jätti hänet ja katso, enkeleitä tuli hänen tykönsä ja he tekivät hänelle palvelusta. Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettuaan. Ja antoi meille esimerkin, kuinka saatana tehdään voimattomaksi meidän elämässämme. Vaeltaen kirjoitusten mukaan, kirjoituksiin turvaten. Herraa sinun Jumalaasi sinun pitää kumartaman ja häntä ainoana palvella. Tämän Jeesus sanoi saatanalle. Pitääkö tähän nyt taas? Eli Jeesus sanoi saatanalle, että kirjoitettu on, Herraa sinun Jumalaasi sinun tulee palvelevan ja häntä ainoastaan kumartavan. Sanoi saatanalle. Tämä tuli Jumalan suusta, saatanalle, joka yritti saada Jeesuksen kumartamaan häntä. Sanooko Jeesus siis, että saatana tottelee pitkässä juoksussa, joka tapauksessa Herraa? Kuitenkin Jeesus sanoi, että kaikki kääntyy heidän parhaaksi, jotka Herraa luottavat. Kaikki kääntyy Herran parhaaksi, jotka Herraa luottavat. Tämä kohta meille antaa ymmärrystä, että toimi saatana meitä tahansa meidän ympärillämme, niin se kaikki kääntyy palvelemaan kuitenkin Herran omia. Ja siksi Jeesus sanoi saatanalle, Herraa sinun Jumalaasi sinun pitää kumartavan ja häntä ainoana palvelevan. Ja me löydämme sen siihen Jumalan sanasta myös todisteet. Tässä ensinnäkin sanotaan, voi, mun piti jotain muuta tähän pistää, mutta kun tämä tuli nyt eteen, niin tässä sanotaan, että Jeesus on Jumalan sana. 19.11. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa, eli Jumalan sanan mukaan. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänen yllään oli vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Jeesusta kutsutaan siis nimellä Jumalan sana, ja se johtuu siitä, että sana ruumiillistui hänessä. Sana tuli lihaksi hänessä.
ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan, puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän sillä löysi kansoja. Jumalan suusta lähtee siis miekka. Mikä on tämä miekka? Se miekka on Jumalan sana, joka on aivoitusten ja sydänten tuomitsija ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Sillä hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan kiivauden viirnikuurnan. Ja hänellä on vaippaassa kupeallaan kirjoitettuna nimi kuningasten kuningas ja herrain herra. Voi voi, kun tähän tulee koko ajan kohtia, joita mun ei tähän pitänyt lainkaan pistää. Olisikohan se tossa, se mitä mun piti pistää. Ei. Tässä. Kiitos Jeesus. Elikkä Jeesus sanoi saatanalle, sinä, älä tule minulle sanomaan, että mun pitäisi polvistua sun eteen, sillä minussa koko sana ruumiillistuu. Minä en aio sinulle todistaa mitään, minun vaellukseni sen todistaa sekä sinulle että kaikille ihmisille. Mutta sinun tulee palvella Herraa, sinun Jumalasi, ainoastaan häntä. Ja silloin saatana jätti hänet. Ilmestyskirja 7.13. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ovat 10 kuningasta, jotka eivät ole vielä saaneet kuninkuutta, mutta saavat vallan niin kuin kuninkaat yhdeksi hetkeksi pedon kanssa. Niillä on yksi ja sama mieli, ja he antavat voimansa ja valtansa pedolle. Kuninkaat. Ne siis kaikki palvelevat samaa agendaa. Ja näin he antavat valtansa ja voimansa pedolle, joka on hengellinen valheen henki, joka vaikuttaa näissä kuninkaissa. He sotivat karitsaa vastaan, mutta karitsa on voittava heidät, sillä hän on herrain herra ja kuningasten kuningas. Ja kutsunut valitut ja uskolliset voittavat hänen kanssaan. Me siis olemme nousseet Herraa vastaan, kääntyneet yläilmoissa ja lähdetty tuomitsemaan maailmaa hänen kanssaan. Ja hän sanoi minulle, vedet, jotka sinä näit tuolla, missä Porto istuu, ovat kansoja ja väkijoukkoja ja kansanheimoja ja kieliä. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ja peto, ne vihaavat Porttoa ja riisuvat hänet paljaaksi ja alastomaksi ja syövät hänen lihansa ja polttavat hänet tulessa. Sillä Jumala on pannut heidän sydämeensä, että he täyttävät hänen aivoituksensa yksimielisesti ja antavat kuninkuutensa pedolle, kunnes Jumalan sanat täyttyvät. Ja nainen, jonka sinä näit, on se suuri kaupunki, jolla on maailman kuninkaiden kuninkuus. Jumala on siis laittanut heidän sydämeensä sanan, tämän yhteisen mielen näille 10 kuninkaalle. Siksi saatana palvelee Jumalaa, myös hänen herransa ja hänen luojaansa. Mutta totuus ei hänessä pysy. Silti. Meidän tehtävämme kuitenkin on pysyä totuudessa ja pyhittyä siihen, jotta voisimme vastustaa saatanaa. Ja ainoastaan näin kaikki saatanan julmat juonet kääntyvät meidän parhaaksemme. Sillä myös hän palvelee Herraa, Jeesusta Kristusta. Se on hän, joka polvistuu Jeesuksen eteen.
ei Jeesus hänen eteensä, niin kuin saatana yritti tehdä. Yritti saada Jeesuksen todistamaan itselleen, että jos sä olet Jumalan poika, niin polvistuppas minun eteen. Muutappas nämä kivet. Hyppää täältä jyrkänteeltä. Mutta Jeesus sanoi joka kerta, kirjoitettu on. Eli turvasi kirjoituksin ja ainoastaan näin Jumalan sana on hänen nimensä. Ja ainoastaan näin sana ruumiillistui hänessä, eli tuli lihaksi. Ja kuinka me voimme sitten päästä ylipäätään tempaukseen? Taas mä sen sanon, mutta ihan sama. Se on vaan totuus. Tästä tuli ihan erilainen kuin mun piti tehdä. Ensimmäinen Mooseksen kirja. Kertoo meille syntiin lankeamisesta. Sitten mä luen ensin tämän ja sitten mä harppaan, mutta pysyn tässä ensimmäinen Mooseksen kirja kolmessa koko ajan, harppaan sitten tuonne loppuun ja kerron, kuinka me sinne pääsemme. Mutta käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt, ja se sanoi vaimolle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Ja niin vaimo vastasi käärmeelle, me saamme syödä muiden puiden hedelmiä paratiisista, mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ettette kuolisi. Eeva siis puhuu tässä saatanan kanssa, mutta ei ole tehnyt mitään väärää vielä, ei ole langennut syntiin. Hän ilmoittaa saatanalle totuuden. Siihen meni 3 jaetta. Eeva ja Aatami puhuivat saatanan kanssa. Jeesus puhui saatanan kanssa. Ja heistä kukaan ei tehnyt syntiä. Vielä. Jeesus ei tietenkään koskaan. Me kaikki puhumme saatanan kanssa. Tietämättämme. Saatana tulee ja antaa meille valheellisia ajatuksia ja tunnetiloja. Jotta me lankeaisimme syntiin. Siksi meidän pitää tarkistaa, koetella kaikki, jokainen henki, joka meille puhuu, tällä totuudella, jotta pyhittyisimme tässä. Niin käärme sanoi vaimolle, ettette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Tämä suunnitelma, ettette te suinkaan kuole, on saatanalla lopussa meille valmistettu. Voi voi, mä en aio pistää tähän näitä raamatun kohtia, mulla on niitä muissa opetuksissa, mutta kerro mitä Johanneksen ilmestyksessä sanotaan. Siellä julistetaan, että aikaa ei ole enää oleva. Aikaa ei enää ole. Totuus on kuitenkin se, että meillä kestää jonkin aikaa kävellä paikasta A paikkaan B. Siellä sanotaan myös, että kuolemaa ei ole enää. Lääketieteen mukaan yksi sairaus on vanheneminen. Ja kun pedon merkki isketään meihin, pedon merkki on kiinni DNAssa. Ja pedon merkki tulee voittamaan myös vanhenemisen. Ei ole aikaa eikä kuolemaa. Koska meidän DNAta pystytään muokkaamaan. Ja me tulemme tietämään hyvän ja pahan, ja me olemme yhteydessä verkkoon. Niin käärme sanoi vaimolle, ettette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenee teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä, että se oli ihana katsella ja suloinen puu antamaan ymmärrystä. Ja hän otti sen hedelmistä ja söi ja antoi myös miehellensä, joka oli hänen kanssaan, ja hänkin söi. Silloin aukenivat heidän molempien silmät ja he huomasivat olevansa alasti ja he sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. Siinä tapahtui siis
se originaalisin, alkuperäinen synti, ja kyse on lankeamisesta. Ja tästä langenneesta ihmisestä meidän tulisi päästä eroon. Ja ainoa keino päästä langenneesta ihmisestä, vanhasta minästä eroon, on myöntää synti synniksi, niin kuin Jumala sanassaan sen meille ilmoittaa. Ja tahtoa eroon niistä koko sydämestämme. Ja koska emme itse pääse, me tarvitsemme siihen Jeesuksen apua. Ja hänelle riittää, että me koko sydämestämme rukoilemme, että hän meidät niistä vapauttaa. Jeesus tahtoo meidät vapauttaa kaikista synneistämme, jos me tahdomme taipua evankeliumin mukaan. Vaellamme siinä voimassa, evankeliumin voimassa. Annamme evankeliumin muuttaa meidän elämäämme. Ja sitten täällä Mooseksen kirja 3.22 lopussa sanotaan näin. Ja Herra Jumala sanoi, katso, 3.22. Ja Herra Jumala sanoi, katso, ihminen on tullut sellaiseksi kuin joku meistä, niin että hän tietää hyvän ja pahan. Kun ei nyt vain ojentaisi kättänsä ja ottaisi myös elämän puusta ja söisi ja eläisi iankaikkisesti. Ihminen oli siis paratiisissa kuolemattomana olentona. Langenneessa tilassa. Eihän tällaista voi Jumala sallia. Niin Herra Jumala ajoi hänet pois Edenin paratiisista viljelemään maata, josta hänet oli otettu. Ja hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin paratiisin itäpuolelle kerubit ynnä välkkyämän leimuavan miekan vartioitsemaan elämänpuun tietä. Välkkyvä leimuava miekka vartioitsee siis elämänpuun tietä. Tämä ilma. Kun me vaellamme tämän mukaan, ei tämä ilmoitus ole meitä vastaan. Se miekka otetaan silloin pois. Ja meillä on tie elämän puulle. Auki. Mutta jos me vaellamme tätä vastaan, me emme voi millään syntiämme puolustaa, sillä tämä seisoo meidän ja elämän puun tiellä. Jeesus sanoo sen Johanneksen evankeliumissa, jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. He, Aatam ja Eeva, lankesivat siis Jumalan sanoista, älkää syökö siitä. Jos ei niitä sanoja olisi sanottu, niin he olisivat saaneet syödä siitä kielletystä puusta. Mutta kun, jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta minä tulin ja puhuin heille, ei heillä ole mitään, millä syntiänsä puolustavat. Koska tämä ilmoitus ilmoittaa meille synnin synniksi. Tämä ilmoitus vartioi siis elämänpuun tietä. Siksi meidän pitää tahtoa koko sydämestämme vaeltaa tämän ilmoituksen mukaan välittämättä siitä, että emme pysty siihen. Ja siksi me rukoilemme siihen Jeesusta apua. Ja silloin tämä otetaan pois. Sillä jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, tänä sanotaan Raamatussa, niin tietäkää, että se, joka on palauttanut eksyneen hänen eksymyksestään, on pelastanut sielun ja paljastanut syntien paljouden. Kutsunut takaisin totuuteen, eli Jumalan sanaan. Näin me pääsemme siis tempaukseen ja taivaaseen. Se miekka ei ole meitä vastaan. Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että se, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava viisaaseen mieheen. Ja se, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen. Jeesus sanoi siinä samassa kohdassa, että ei kaikki, jotka sanovat minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan ne, jotka tekevät taivaallisen isän tahdon. Ja jos mä nyt pääsin siihen koronarokotteeseen, siitähän tämän piti olla, mutta kun tähän tuli koko ajan, mä en olisi halunnut tehdä näitä kohtia tähän, koska mun piti puhua ihan muuta, mutta mulle annettiin nämä Jumalan sanan kohdat, niin pitihän ne tänne pistää.
Eli kun me otimme koronarokotteen, otimme sen vuonna 2021, koska näytti siltä, että sairaaloissa täytyy ottaa pakosta rokote, jotta saa tehdä töitä. Ja jos siellä joutuu ottamaan, niin se on pian kaikkialla muuallakin. Se tulee ensin valtion työntekijöille ja sieltä sitten tiputtaen kaikkialle muuallekin. Me myönsimme sen totuuden, että ne, jotka sanovat, että se on myrkkyä, ne ei löydä sitä sanomaa Jumalan sanasta. Mutta me myönsimme, että se voi olla myrkkyä. He, jotka sanovat, että se on myrkkyä, he löytävät todisteet kaikista niistä ihmisten ilmoituksista, joissa on sitä myrkkyä tai rokotetta tutkittu ja todistettu, että siellä on myrkkyä. He siis uskovat siihen ihmisen ilmoitukseen. Mutta Jumala ei sanassaan niin sano. Ja siihen on syynsä. Oli se myrkkyä tai ei. Me emme edelleenkään tiedä, onko se myrkkyä. Mutta siksi me emme myöskään ota sitä kolmatta, minä en ota kolmatta ja vaimoni ei ota toista rokotetta, koska se voi olla myrkkyä. Ja todennäköisesti onkin, mutta me myönnämme, että voi olla, ettei ole. Koska se on ihmisen ilmoitus, ei Jumalan ilmoitus, että se olisi myrkkyä. Jumala ei ilmoita koronarokotetta. Hän ei sano siellä, kuulkaa kaikki ja kuunnelkaa minua. Koronarokote tulee ja se on myrkkyä. Ei, hän sanoo siellä, että on jokin asia, jolla se portto villitsee kaikki kansat. Ja se on noituutta, velhoutta, parantava myrkky ja tappava myrkky. Jokin asia on. Ja sen hän silloin kertoo, se ei, hän ei jätä sitä meidän oman ymmärryksemme varaan, että mikä se voi olla, vaan kertoo sen täällä ja se on pedon merkki. Se on yhteydessä meidän DNAhan. Ja sitten, ja se, ilman sitä ei voi omistaa mitään, on tulossa suuri nollaus. Ilman sitä et voi käydä töissä, et voi maksaa veroja, et voi sinulla ei ole omaisuutta. Vasta kun sen otat, olet saanut jonkinnäköisen arvon yhteiskunnassa ja sinulle on palautettu se, että yhteiskunta luottaa nyt sinua. Ja sitten vasta sinulla on, annetaan todennäköisesti takaisin se, mitä sinulla oli ennen kuin pedon merkkiä alettiin pistämään pakolla. Mutta jos et pistä, menetät nämä kaikki ja sinä et voi ostaa etkä myydä mitään. Et siis voi omistaa mitään. Ja se on suuri nollaus, joka on nyt tulossa. Tämä rönsyilee ja anteeksi siitä. Me siis myönnämme, että se voi olla myrkkyä. Mutta myönnämme, että Jumala ei sitä sanassaan myrkyksi ilmoita. Ei sitä nimenomaista rokotetta. On tulossa myös ruttomaailmaan, ja me olemme täällä vielä, minä luinkin siitä jo Jumalan sanasta ilmoituksen. Se tuskin on tämä korona. Siihenkin on varmasti maailmalla oma sanomansa. Jos heillä on koronan rokote, miksei ne keksi siihenkin samanlaista myrkkyrokotetta? Ja antaisi sitä ihmisille. Tässä on teille lääke tuota ruttoa vastaan. Ja saisivat näin tehdyksi tätä samaa. Aikooko nämä koronarokotteen myrkyksi ilmoittajat ilmoittaa myös sen rokotteen myrkyksi? Kaikki rokotteet he joutuvat ilmoittamaan myrkyksi. Siitä lähtien, kun alkoivat rokotteita ilmoittamaan, jotka siis tulee globaaliksi, ilmoittelemaan myrkyksi. Ja vielä Jumalan väittävät näin sanoneet. Niitä voi tulla vaikka kuinka monta niitä rokotteita. Kaikki, jotka tulee globaaliksi ja niitä aletaan ympäri maailmaa jakamaan, niin he joutuvat ilmoittamaan niistä jokaisen myrkyksi. Sillä eihän he voi luottaa ihmiseen, kun ne sanoo, että se ei ole myrkkyä. Eivät he nytkään luota. Mutta he luottavat niihin, jotka sanoo, että se on myrkkyä. Mutta me luotamme Jumalan sanaan ja myönnämme, että hän ei kerro, onko se myrkkyä vai ei. Ja me vaellamme Jumalan sanassa myöntäen synti synniksi. Ja siksi minä voin sanoa Jeesukselle, että Jeesus, sinä et ilmoita, onko koronarokote myrkkyä. Minä olen enemmän kallistunut siihen suuntaan, että se on myrkkyä.
Mutta Jeesus, minä olen nyt nöyrä sinun edessäsi, ja sinä näet minun sydämeni, ja sinä tiedät, että minä uskon koko sydämestäni, että koronarokote tulee pakolliseksi. Mutta sinä et sitä ilmoita sanassasi myrkyksi. Siksi minä menen ja otan sen. Ja minä uskon, että sinä olet Jeesus voimallinen. Sinä olet Jeesus voimallinen puolustamaan omiasi, jotka sinun totuudessasi pyhittyvät. Oli se myrkkyä tai ei. Ja se, jos se on myrkkyä, Jeesus, minun päiväni ei ole vielä tullut tänne muuta kuin vasta sitten, kun sinä niin päätät. Jos sinä haluat, että minä elän täällä vielä rokotteen jälkeenkin, sinä teet siitä myrkystä tehottoman, koska minä palvelen, Herra, sinua ja vaellan sinun totuutesi mukaan. Oletko sinä, Jeesus, se Jumala, johon voi luottaa? Auta, Jeesus, aamen. Oletko sinä, Jeesus, se Jumala, joka ilmoittaa koko totuutensa sinun omassa totuudessasi? Voinko luottaa sinun sanoihisi? Jos sinä, Jeesus, et kerran ilmoita koronarokotetta myrkyksi, voinko luottaa, että sinä et myöskään niin sano siellä sen olevan? Voinko siis mennä huolettomasti ja ottaa koronarokotteen ja luottaa siihen, että sinä et sanassasi sitä myrkyksi ilmoita? Ja siksi, jos se on myrkkyä, sinä myös puolustat omaasi, joka nöyränä menee sen ottamaan, myöntäen sen, että se saattaa olla myrkkyä. Oletko sinä Jumala, jonka kädessä on kaikki? Saanko Jeesus laittaa tämänkin asian sinun harteillesi ja tuoda tämän sinulle ja myöntää sinulle, että minä en sanastasi mitään kohtaa löydä, jossa sinä koronarokotteen myrkyksi ilmoittaisit? Jos sinä sen siellä ilmoittaisit, minä en ottaisi, koska se olisi kielletty, mutta sinä sanassasi kiellät vain pedon merkin, joka tulee rokotteena. Et yhtäkään muuta rokotetta. Se on ainoa, jonka sinä, Jeesus, kiellät. Ja tämä ei ole pedon merkki. Sitä minä en tule ottamaan. Saanko siis Jeesus luottaa sinuun, että sinä olet voimallinen pitämään myrkyn tehottoman palvelijassasi, joka sinuun luottaa? Palvelijassasi, joka luottaa sinun sanasi ja sinun totuuteesi ja pyhittää elämänsä siinä. Voi Jeesus, ethän sinä ilmoita sitä myrkyksi omassa totuudessasi. Sinä et puhu Jeesus koronarokotteesta siellä sanaakaan. Siksi minä menen ja otan sen, Jeesus. Ja minä voin tulla sinun eteesi, Jeesus, nöyränä, puhtain sydämin ja sanoa, sinun sanastasi en kertaakaan löytänyt ilmoitusta koronarokotteen myrkyllisyydestä, vaikka sydämessäni ajattelin sen voivan aivan hyvin myrkkyä olla. Mutta tämän minä annoin, Jeesus, sinulle. Minä olin varma, että se tulee pakolliseksi. Jossain kohdassa meidän elämäämme tulee niitä pakollisia rokotteita, jotka ei vielä ole pedon merkki. Ja silloin tämä tilanne on meillä kaikille sama. Me voimme, jos me vaellamme, mutta vain jos me vaellamme tässä, ottaa sen rokotteen, josta Jeesus ei puhu omassa totuudessaan. Meille ei ole annettu lupaa alkaa järkeilemään Johanneksen ilmestyksen 18 kohtaa koronarokotteeksi, koska siinä ei puhuta siitä. Jeesus ei puhu koronarokotteesta. Jeesus antaa meille ymmärryksen, mistä hän puhuu omasta sanastaan. Ja se on silloin pedon merkki. Sitä emme saa ottaa. Ja siksi tähän nytten luen loppuun. Tästä tuli vähän sen erilainen. Mutta joo, nyt psalmit 91.1.
joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Tämä on siis Jumalan voima, jolla hän meitä puolustaa. Jeesuskin turvasi kirjoituksiin. Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa, ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Kun Raamatussa sanotaan, että jos me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen, sillä itseään hän ei kieltää saata. Jumala ei voi valehdella, ja siksi hän ei kiellä omat totuuttaan. Jos me olemme hänen totuutelleen uskottomat, me vaellamme valheessa, ja Jumala on silti uskollinen omalle totuudelleen. Sillä itseään hän ei rupea kieltämään. Sulillansa hän sinua suojaa ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Kun me vaellamme uskollisena hänelle, on hänkin myös uskollinen meille. Silloin hän on kilpi ja suojus. Ja tämä ilmoitus sen meille todistaa. Et sinä pelkää yökauhuja, et päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päivä sydännä häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinun satu. Sinun silmäsi saavat vain katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan. Sillä sinä, Herra, olet minun turvani. Korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaa kiveen loukkaisi. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen ylitse, sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan, minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Ja se on Jumalan sana. Kuinka me riipumme hänessä? Sen sanoo Jeesus meille Johanneksen evankeliumissa. Johanneksen evankeliumi 14. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. 14.15. Ja minä olen rukoileva isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen. Jos me siis rakastamme Kristusta, me pidämme hänen käskynsä. Ja näin meille annetaan totuuden henki, joka on antanut tämän meille. Me vaellamme siis totuuden hengessä Kristuksen käskyjen mukaan. Jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Sitten Jeesus kertoo, kuinka me olemme hänessä ja hän meissä. Jolla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa. Ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä, ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Mutta puolustaja, pyhä henki, eli totuuden henki, jonka isä on lähettävä minun nimissäni, hän opettaa teille kaikki, ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Pitäkää siis minun käskyni. Pitäkää minun käskyni, jos minua rakastatte. Ja ainoastaan näin voitte rakastaa itseänne ja läheisiänne, koska rakastatte heitä minun käskyjeni mukaan. Valtaen rakkauden kaksoiskäskyssä. Ja sitten sieltä Johanneksen evankeliumi 15. Muutama kohta.
Te olette 15.3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Tämän sanan tähden, koska me vaellamme siinä, puhdistaudumme tässä. Ja näin hän sanoo. Johanneksen evankeliumi 15.1. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, joka ei siis rakasta häntä. Ja häntä rakastetaan käskyjen mukaan. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Meidät puhdistetaan siis sanalla, koska me vaellamme sinne. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Ja mitäs täällä sanottiinkaan täällä? Psalmi 91. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Ja hän, se oli Jumalan sana, se Jeesuksen nimi. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa ja minä, jossa minä pysyn. Se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää, ja tulette minun opetuslapsekseni, totuuden mukaan siis. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Hän antaa meille siis esimerkin, kuinka me voimme pysyä hänessä. Rakastaen lähimmäisiämme niin kuin hän meitä rakasti. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli käskyjen mukaan. Myöntäen, jos olemme lähimmäistämme vastaan syntiä tehnyt. Pyytäen anteeksi häneltä, jota me seuraamme hänen käskyissään, ja lähimmäiseltä, jota olemme rikkoneet. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystävien edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Eli meidän täytyy tahtoa tehdä se kaikki, mitä Jeesus antaa meille tehtäväksi. Ja jos emme uskalla tai muusta syystä pysty, me rukoilemme sitä häneltä apuun ja myönnämme sen, että me pysty. Alamme tutkimaan omia motiveitamme, minkä takia se on niin hankalaa minulle. Pelko, katkeruus, kalvaava viha, mitä kaikkia syitä ne onkaan. Ne viedään Kristukselle silloin ja pyydetään anteeksi. Ne kaikki on syntiä. Pelko perustuu todennäköisesti ihmissyntiin ja se on ihmispelkoon ja se on syntiä. Meidän ei tule pelätä ihmistä enemmän kuin Herraa. Jos me pelkäämme tehdä jotain, mitä Jeesus on antanut meille tehtäväksemme sen takia, mitä ihmiset meistä sitten ajattelee, ehkä loukkaantuvat meihin. Me pelkäämme ihmistä enemmän kuin Jeesusta. Meidän pitää tutkia siis meidän motiivit. Koska hän riippuu minussa kiinni, tämä on taas sieltä psalmista, niin minä hänet pelastan, minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Tuo oli sieltä tämä on psalmista ja tuossa äsken kahdella luvulla Johanneksen evankeliumista. Jeesuksen suulla ilmoitin, mitä hän tarkoittaa, miten hän meidät pelastaa, koska me riipumme hänessä kiinni. Kun me roikumme Kristuksessa, me riipumme hänen opeissaan, kirjoituksissa. Ja hän huutaa minua avuksensa, ja minä vastaan hänelle, minä olen hänen tykönänsä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastuksen. No niin, ehkä se olisi tässä. Kiitos Jeesus, aamen.